jatketaan vielä 2007 ikä. Ja ylös työtä kuin suoraan oppikirjasta. Ja samaan putkeen se uppo. Ja sinne menee. Pieni tasapaino. No, tästä sanon. Pidä, kuuntele tuota jalaskomentoa. Nyt saa taas. Ja hienosti. Hyväksytty nosto. Ja nousee, hyvä. Pidä. Tällä kertaa nosto tulee hylätyksi, sen verran kädellä. Ja hieno nosto. Hyvä. Hyväksytty. Hyvä Eppu! Tämä Emilia tekee todella hyvää sarjaa. Se ei enää tä- Alkaa ylöspäin.
Oi. Siitäkin olisi vielä päästy. Isot hapet nytten! Kunnon lähtee jaloista ylöspäin! Hyvä! Valitettavasti! Hyvä! Nosto on hyväksytty!